No niin, moikka. Moi. Mä nyt pahoittelen ihan ekaksi tätä, kun me kuvataan webillä, koska me ollaan täällä Turussa Jennyn isovanhemmilla ja täällä ei ole nyt kameraa, niin me sit kuvataan täällä webbikameralla. Joo, niin me luvattiin tällaista videopostausta, missä me kerrotaan lisää itsestämme. Ja sitten meillä on tullut tällaisia kysymyksiä. Ja vastaan nyt sitten näihin, että kestää pari minuuttia tämä itse kysymys, ja sitten tästä tulee lopussa kuvia meidän tästä päivästä ja video sellaisia pätkiä. Muutenkin silleen. Joo, eli meidän nimet on Jenny ja Janette. Ja me ollaan 14. Sitten kysyttiin, että ollaanko me nudisteja, mutta ei olla, ihan vaatteet on päällä. Sitten minkä pituisia, niin maasta 66. Ja mä oon 167 suurin piirtein. Sitten mistä me ollaan, niin me ollaan Raisiosta. Sitten meidän, mitä meidän viikkoon yleensä kuuluu, että meidän ihan perusviikko. Niin yleensä mulla on silleen 5 kertaa viikossa harjoitukset, kun mä pelaan lentopalloa. Ja sitten jos on koulu, niin en mä nyt paljon ole kavereitten kanssa, mutta silloin kun ei ole koulu, niin just silleen Janeten kanssa ja silleen muutenkin vähän ulkoa ja kavereitten kanssa. Niin ja mulla on no nyt kesälomalla mä oon ollut aika paljon kotoa ja sit Jennyn kanssa. Ja sit kun on koulu, niin mä arkisin aika paljon kotoa ja sit koulussa vaan käyn. Ja sit viikonloppuisin joskus jonkun kaverin kanssa. Mut en mä yleensä jaksa silloin arkisin olla jonkun kenenkään kanssa, kun mä oon niin väsynyt aina koulun jälkeen ja tälleen. Sitten suosikkileffat ja sarjat. No mä nyt en hirveästi katso sillä ei telkkarista mitään sarjoita ja muutenkaan siellä telkkariin. Mut silleen leffat menee aika laidasta laitaa, että jotain komediaa, kauhua, kaikkea silleen, että tosi paljon kaikkea. Niin ja mä katon salkkareit joskus ja sit MTVltä tulee kaikki kivoja ohjelmia ja tälleen ei mulla oikein mitään lempparisarjaa tai mitään. Ja sit ei mulla ole hirveästi mitään lempparileffoja. Project X on kyllä hyvä, mut en mä tiedä onko se nyt kuitenkaan sekään mikään lemppari, kun on niin paljon hyviä kaikkia. Sit lempiruoka, tortillat. No mulla on silleen, että ei mulla nyt mitään lempiruokaa ole, mutta silleen kaikkea ihan hyviä. Jotkut pizzat ja kaikki raskas. Sitten silleen monta jätkää meillä on ollut. Niin mulla on ollut 2. Ja mulla ei ollut yhtäkään. Sitten poltetaanko me? Ei kumpikaan ei polta. Ja juodaanko me alkoholia, niin aika harvoin tai silleen, mut jos on jotain syytä vaikka, niin sit saatetaan. Se on syyjuhlia niin. Sitten riidelläänkö me usein? Niin, et en mä ainakaan muista, että meillä olisi koskaan ollut yhtään mitään riitaa. Ei edes mitään pientä mun mielestä ollut. Niin, ei olekaan, vaikka me ollaan tunnettu jostain talvesta. Niin. Silti ei ole mitään sinne melkein vuosi tunnettu. Millaisesta musiikista tykkäätte? No, molemmat tykkää aika samanlaisesti, eli melkein laidasta laitaan just, että ei nyt mitään raskasta. Ei mitään heviä tai sellainen raskasta rockia. Niin, mut melkein kaikki menee. Melkein mitä vaan. Mitä hyviä ja huonoja puolia silleen toisessa? Kumpi ottaa? Jana on tosi nätti ja kaunis ja ystävällinen ihana ja tosi hyvä ystävä luotettava. Sitten tosi hyvä huumorintaju ja kuka ei toivu meidän läppiä, koska meillä on niin paljon inside-läppää. Siis ihan sairaan hyvä juttu just silleen heittää ja just tällainen iloinen ja positiivinen. Tai no, en nyt taas niin positiivinen. Mutta on tosi hauska ja oikeasti tosi mukava ystävä. Huonot puolet? No en tiedä, ei oikeastaan mitään. Joo, no ei munkaan mielestä Jennyssä. Mä en ainakaan huomannut mitään huonoja puolia siinä. Mut sit hyvät puolet, se on ihan sairaan kaunis. Sit kun meillä on just semmonen samanlainen huumorintaju ja sit meillä on aina hauskaa, meillä ei ole melkein ikinä yhtään tylsää. Ja sit mä voin puhua Jennyllä kaikesta ja mä luotan Jennyyn ja vaikka me ollaan tunnettu sillä aika vähän aikaa siihen verrattuna, että mä en yleensä luota välttämättä niin hyvin kaikkiin. Ja just sillä tosi helppo puhua kaikesta. Niin. Sillä tosi voi olla ihan oma itteensä silleen seurassa. Niin, että mä oon ihan alusta asti pystynyt olemaan ihan oma itteeni Jennyn seurassa, kun se on jotenkin ollut sellainen, just semmonen. Miten menee porukoiden kanssa? No, silleen riippuu kyllä, että millainen päivä on, että jos on itsellään tosi huono päivä, niin saattaa mennä vähän huonommin, tai jos porukalla on huono päivä, niin saattaa mennä huonommin, mutta kyllä yleensä ihan sillä hyvin, että
Joo, silleen ihan perus ok, mutta välillä nyt tulee jotain sellaista perus, mitä tulee nyt kaikilla varmaan, että riitaa. Ei nyt mitään sellaista ylitsepäisemmätöntä. Minkälainen on ihanen mies? No, siis on kyllä hyvän näköinen, mutta ei se nyt ole silleen tärkeintä. Sitten silleen hyvä kroppanen ja silleen mua pidempi ainakin pitää olla. Sitten silleen hän on tosi luotettava ja sellainen luo niinku just tykkää musta sellaisen kuin mä oon. Ja silleen, että sen kanssa voi olla homma itseensä, ettei tarvitse mitään esittää. Sitten on tosi hauska ja hyvä huumorintajuinen ja sellainen kiva ja ihana. Niin, mulla on silleen, että mä oon aika vaativa ulkonäön suhteen, mutta ei se ulkonäkö ole kuitenkaan tärkein. Että kyllä luonne on kuitenkin tärkeämpi, mutta mä oon silti niin kuin vaativa. Tai silleen aika vaativa. Ja mä haluan, että se on mua pidempi sillä niin kuin aika huomattavasti tai sillä. Ja sit just semmoinen niin kuin hauska ja semmoinen luotettava ja tykkää just sillä halit tai silleen on niin kuin läheisyydestä. Ja sitten silleen, että voin olla just oma itteni ja puhua sillä kaikesta ja silleen. Sitten, että ollaanko me parhaita kavereja, mistä me niinku tunnetaan, tai mitä ollaan tutustuttu. Joo, ollaan parhaita kavereita. Ja sitten se on aika monimutkainen juttu, mitä me silleen tavallaan tutustuttiin, että molemmat luuli, että toinen ei tykkää toista ja puhutaan paskaa toisistamme, koska me oltiin kuultu niin. Mutta sitten lopulta me saatiin tietää, että se ei pidä paikkaansa, kun juteltiin Facebookissa. Sitten me ruvettiin juttelemaan silleen vähän koulussa ja moikkailee ja hymyilee ja silleen. Ja sitten me ruvettiin vaan liikkuu silleen porukalla ja kahdestaan ja silleen. Ja sitten me tutustuttiin ja nyt me ollaan niinku ihan tosi hyviä kavereita ja silleen. Mitä kaikki eri kieliä osataan, niin mä osaan niinku suomea, sit suomen viittomakieltä, kun mun porkat on kuuroja, ja sit enkkuu, ja sit mä osaan jotain aika huonosti ruotsia, tai ehkä muutamia sanoja joistain kielistä, mutta en mä niitä osaa sillä puhua. Mäkin osaan silleen suomea ja englantia aika hyvin. Sitten no ruotsia sen verran, mitä koulussa on nyt pakko osata. En mä sitä mitenkään silleen osaa kunnolla puhua. Sitten no espanjasta osaan silleen jotain, kun on joskus lukenut sitä, mutta nyt se on vähän unohtunut. Ja sitten just en saksasta ja näistä tämän pari sanaa, mutta en mä silleen niitäkään osaa puhua. Sitten, voitteko sanoa toisillenne asioita, vaikka se olisikin rumaa? Niin, joo. Pystyy sanoa mitä vaan. Just ei siinä ole mitään silleen estettä. Just silleen, kun sanottiin, että pystyy puhumaan ihan kaikesta ja sillä. Sitten onko meillä poikaystäviä, niin ei ole kummallakaan. Sitten, mille luokalle olette menossa, niin 8. Joo. Tässä oli nämä kysymykset, mutta niin kuin mä sanottiin tässä alussa, niin täältä tulee vielä meidän silleen päivästä kaikkea. Moikka! Moikka! Yeah. This house party is crazy. My crew is hella wavy. Yo, triple cup, big flavors up, big slide out with your lady. No gifts and what's about it. My style is street out. Got groups and models, so spin the bottle, girl. I'm just getting started. Get up, pump the volume, feel the bass. Get up, turn me on and let me do my thing. We in the house and we here to stay. Get up, get up, get up, get up, get up. Yeah, we be raging round the clock. Feel that bass around the block. Feel that red cup to the top. Birthday shots. Doesn't matter who you are. Look around, we in the stars. Round the world, we party on. We go all night strong until we gone. Pump the volume, feel the bass. Turn me on and let me do my thing. We in the house and we here to stay. Get up, get up, get up, get up, get up.